No niin, tervetuloa uuden minivideon pariin. Mä kuvasin eilen yhden videon. Se kesto oli jotain vajaa 3 tuntia, mutta sitten OBS on backed up ja näin niin. No mä teen tän asunnon esittelyn. Täällä on mainokset. Joo. Täällä on vähän kun pelaan ruotsalaisen kanin, täällä on tämmönen kivan kokoinen peleistä näin. Ja tänne mä olen ajatellut takkaa rakentaa, on pitää ottaa nämä ikkunat, 3 ikkunaa pois. Ja siinä on perunoita, laitan juuri tekkiintyjä porkkanoita. Siinä on tämä minun ruotsalainen kaverin jokin ihmeellinen taideteos. Ja iso vehennä satoja. Ja tämä koko löytyy sokeria ja kalafarmia, siellä on tällä hetkellä ei nosta noita. Sitten löytyy netheri. Helvetti Jumalan selän takana. Ja täältä löytyy mun itse pyydystämät eläimet. Joo, että
kerran mua pökkäs tuossa saatana vuohi, niin sen jälkeen en ole mennyt. Ja sitten tämä koko alue on aidattu. Tässä vaan vetää tuonne aitauskerros päälle ja näin. Mutta tätä me kovalla vaivalla tehtiin näin pas päin. Ja ai niin. Ja täällä on kellari, basement. Joo, että näin. Laita kommentteja, jos haluat, että mä teen lisää tämän mun ruotsalaisen friendin videoita. Ja ette kai te paastu ainakaan kauhean paljon, jos mä laitan raakoja videoita tänne YouTubeen. Koska siinä kävi pieni moka. Ja näin. No, kiitti, että sinä katsoit YouTube-videoni. Nähdään ensi kerralla. Se on moro!